Hyvää päivää ihmiset täällä, mikä Gamerepällä sitten olikaan morodota kumminkin mä kuulitte nopeaksi SimCity ja koska Jallu käski mainitsin tän, mutta niin ihan ainakin tän tyyppiseen paikka, joo näyttää hyvältä. Tossa on nimi. Climb City. Paskaa. Ei. Tää on mahtava. Ja mä en oo pitkä aikaa pelannut tätä peliä, mut katsotaan miten menee. Ääni hiljaisemmin. Nyt on paremmin. Mutta toivottavasti tykkäätte tästä SimCitystä. Tästä vähän. Okei. Kiva, mä en tehnyt yhtään mitään, mä sain jo tyyli jotain uutta tässä. No, katsotaan nyt kumminkin. Tossa se tiedä. Täällä on tossa on pääkatu. Sitten no, ei kuka hetkonen, ennen kuin tehdään mitään, niin Windmappi. Okei, tulee tohon suuntaan. Eli siis asutus tulee. Asutus tulee tähän. Okei. Eli siis tänne tulee tehtaita. Ja kysykää kommenteissa sit ymmärrän miksi mä tälleen teen näitä. Mä kyllä voin vastailla ja ehkä joku muukin voi. Kato näin äkkiä tuli jo porukkaa tänne. Ja mä en edes tiedä mikä nimiseksi laittaa tästä kaupunkia, mutta kai vois laittaa Rebellandia. Ei näin nyt tuommoista ei tällaista. Noin. Sitten me tarvii vettä tietenkin. Of course. Noin ja sähköjä tarvitaan, niin tohon. Job well done. Kumminkin voiko mä rakentaa mitään. Joo, provide working power, okei. Ei kiitos. Petition to build some okei. Rakennetaan tahansa kaupungin täällä. Just taas asukkaiden tyytyväisyyttä. Meillä on kohta 200 asukasta. Kumpanoistilaa ja okei. Numero 1. Just tälleen. Hetkinen, voisko mä... Jep. Toi näyttää jännältä. Jos näköis toi nimi on jotenkin huono, että tykkäs sitä, niin voidaan vaihtaa sen. Niin. Mä vaihtaa sen nimen, jos haluatte ihmiset. Noin. Right consumers. Ok, eli sitä tarvitte lisää kauppoja. Kyllähän mä kauppoja voin tehdä lisää tohosta. Cargo shippi toi on. Eiku, joo. Toivottavasti todella tykkään tästä sarjasta tosiaan, mutta mä en tosiaan hidemmällä jaksoa uppaa. Sit kun pääsee kuvaamaan taas uuturneen, niin mä kuvaan uuturneen. Niin. Sit kun taas jaksaa siis. Voisi laittaa alusta unturneet ja kaikkea tällaista paskaa, mutta niin siihen asti kun pelataan SimCityä. Ja ehkä vois hankkia jonkinlaisen koulun, ei näin. Ei näin! Ei näin! Mitä? Grade school ees kallis, tungetaan tohon noin. Juu. Enemmän koulupusseja tietenkin, koska tää on niin valtava kaupunki Nainiola.
Kertaa. Onks meillä varaa näihin? Ei nää maksaa. Kiiva. Kiiva. Noin. We're done. Teaching zero to students. Meillä on nyt jo niinku melkein 2000 asukasta, se on aika paljon, kuten varmaan moni tietääkin. Ja nyt, kun se on Amerikassa pienin kaupunki, joku pienin tai meidän pienin kylä, siellä on 1 asukas. Ei hitto. Ja se on joku ihan outo. En muista nimeä. Mitä? Mä katsoin, että tuli uima-allas. Accident. Raha maailma pyörittää. Let's see about this. City Hall in the region. Department of Finance in the region. Okei. Minä unohdin, että me olekaan multiplayerissa vaan singleplayerissa. Teimme juuri uuden regionin vittu. Ja tää ei tosiaan tule olemaan mikään pitkä video, ehkä joku vartti. Ei kiinnosta. Me kaivetaan hiiret esiin sit kun meillä on aikaa siihen. Mitäs sä haluat? Ei kiinnosta. Miksi ne ite kaustaa? Mä kuulen ääniä. Noniin. Let's jatketaan. Eiks nää asukkaat ei voi niinku vähän niinku olla iloisempia? Se ei kyllä ollut mitään piti sanoa. Mä en muista mitä piti sanoa. Mä en oikein jaksais kuvata, mutta on pakko. Tai en mä tiedä. En tiedä pakko, mutta yksi tie pitäis tohon vielä vetää, mutta ei. Rahat ei tietenkään riitä. Tästä. Noin. Nyt vaan asukkaita ja kunnolla. Kokeile rahaa, siis nyt eli siis töistä on puutetta. Tohon. Noin. Työpaikkoja tulee. Anteeksi tästä. Niin. Eli siis virtaa riittää vielä pitkästä aikaa. Mä en tiedä mikä mulla on. Gambling menee. Mä oon aina musta rikkaa. Gambling. Kai mun kannattaa aloittaa. 3 minuuttia vielä. 3 minuuttia vielä ja sitten mä tapaan noin itselleen. Vaan sitten mä voin vihdoin lopettaa kuvaamisen. Siis ei sillä, että mä en tykkäis kuvata, mutta sillä, että mä... Sitten mä en tiedä kertaa muuta. Aha, tila on loppunut. Ongelma korjataan sekunnissa. Ongelma korjattu. Sehän on niin nopeaa. Oho, kato, meillä on 5000 asukasta. Upgradetaan näkökulmia muusta. City Hall. Upgrade. Se on City Hall. Wuhuu! Mitäs nyt? Joo. Teaching 200. Oho, vähän sinne tulee koululaisia, ei perkule viekö. 300 oppilasta. Ihan kiva. Se on melkein 3 kertaa enemmän kuin meidän koulussa. Tietoisku siinä jostain syystä. En tiedä yhtään, että miksi, ja muutenkin mulla on vähän äänipainuksissa. Noin.
Injured Sims are the best Sims in the world. And Sims is also a game. A game. Again, this didn't losing. Nickel slots. Moi vittu toi oli kallista. Jos tää gamblingaa minä en auta, niin sit mä itken. Joo, että nyt mä varmaankin lopetan tän kuvaamisen, kun tää on jännästi bugaili jo jonkin aikaa. Niin mä en enempää tätä rekordaa, että tän tästä save game. Noin ja sitten exit to man menu ja exit to man menu. Noin. Ja mä en enempää kuvailla SimCity tällä kertaa, että morjesta ihmiset, toivottavasti piditte.